1, aja, 5, puoli pitkä oikee, nopee, aukee, 5, nyppy täys, 160, pitkä nyppy täys, 3, jatkuu, puoli pitkä vasen, helppo aukee, 8, pitkä nyppy 4, pitkä oikee, K, kirraa. Osta taas odotettu, kun tarvikkiin päästä. Hieno fiilis, että on tullut noin paljon autoja tuohon luokkaan lisää ja tiukka kilpailu, että se kehittää meitä kaikkia, että saa niin kaivaa itsestäänkin lisää vauhtia, autosta lisää vauhtia. Että odota innolla ja mielenkiinnolla, mitä tulee tapahtumaan. Hyvin se tuntuu menevää ja tuolla ajetaan vielä sitten Lapissa torstaina pieni viimeistely tai seikkailu, niin katsotaan, että kaikki on kondiksessa, mutta ei ole mitään hätää, että auto menee hyvin. On kyllä ihan luottavainen sen suhteen. Ei mitään, kaikkihan on hyvin, että onhan Jarno ammattimies ja istunut paljon kyydissä, niin se kun tottuu nämä meikäläisen kommervenkit, niin sehän on siinä se homma ja ei mitään, kaikki testit on mennyt hyvin ja kaikki on kunnossa, niin kuin sanottu, että ei tässä muuta. Odotetaan lippu heilahtaa. Haastajille vaan, että tervetuloa kokeilemaan ja kyllä me koitetaan mennä teidän alta pois, että pidetään kaasu pohjassa ja järjestetään kaikille hyvät kisat, että porukka käy tsiikaamassa ja innolla katsomassa.